planeettamme tilanne on tämä. Ilmastonmuutos on totta. Trump veti Yhdysvallat pois ilmastosopimuksesta, joka Pariisissa oli juuri sovittu kansainvälisesti. Onko mitään enää tehtävissä? Me täällä Euroopan parlamentissa myös äänestimme Pariisin ilmastosopimuksen hyväksymisestä. Se meni reilusti läpi ja salista nousi vielä spontaanit uploadit. Olemme valmiita toimimaan niin lainsäädännöllisesti kuin myös hakemaan ja toimimaan niiden kansainvälisten yhteistyökumppaneiden kanssa, jotka haluavat ilmastonmuutoksen pysäyttää. All other countries have said yes, we sign up to it, we stick to it, we remain committed to it. And of course the European Union was one of the first ones. And that is actually quite reassuring. So we see we have been working together with the other big regions in the world, notably China. We have been setting up ministerial discussions co-organized with Canada and China. We're in very close contact always with Latin America. Of course, we work very closely together also with our developing country partners who are the most vulnerable to climate change impact, the small island states. So I would say, you know, it's not lost by far. Päästöjä tiedetään tulevan liikenteestä, energiantuotannosta sekä rakennusten lämmittämisestä ja jäähdyttämisestä. Suuriin kiinteistöihin tulee pakolliseksi automaatiojärjestelmät, sillä kukapa tarvitsee toimistossa lämpöä ja tuuletusta ja valoa silloinkaan, kun kukaan ei koko talossa ole paikalla. Uusiutuvia tulee suuressa ja pienessä mittakaavassa. Miksipä et ostaisi katollesi aurinkopaneelia? Energiajärjestelmää tulee mullistamaan myös älykkäät sähköverkot. Ja älykäs sähköverkko on ensimmäisen kerran keksitty kotikaupungissani Vaasassa. This is really about the modernization of our economy. Can we really have a low carbon economy, as we call it, without relying this much on fossil fuels as we have been doing in the past decades? And that is again using renewable energy, clean technologies, which is where Europe is at its best. Mä haluan, että 25 vuoden päästä täällä käytetään sähköautoja tai päästötöntä polttoainetta vähintäänkin. Mä haluan, että meillä ei ole tuhlauksen kulttuuria ja rakennukset ovat ehkä nollaenergiataloja, melkein kaikki. Insinöörithän tämän maailman lopulta pelastaa. Enkä sano näin vain siksi, että olen itse insinööri. Me tarvitaan myös poliittiset päätökset ja kehikot tälle tulevalle kehitykselle. Onko sulla ideoita, miten muuten ilmastonmuutosta voisi hillitä? Keskustelua voi käydä tässä alla.